Mä oon kysynyt. Jaha, niin meillä on jo tuolla kova vauhtia Eeli Saravojahan teki aika huippuhyvän tuon väliajan. Kun vauhtimisesta radalla, niin tää kärkipaikka on sinulla. Siinä vähän vauhti hyvättyy, mutta sitten tämä Mikkelä nousi loppuun. Ja Kasperi meni tuosta Kasper Pääkkönen lähestyy maalia. Kanneltuu yhteyttämään ja samalla kohtelemaan onnella se, että se tänään menee. Ei se mene. Ja pudottelun säännöllä tässä edetään. Nokovilta lähestyy maalia. Sitten sellainen seuraavana mukaan. Ei aikaa jollain verran, mutta nyt ei epäonninen mitään. Musikka lähestyy maalia. Puolisen sekuntia oli perässä tuolla väliaika pisteessä nyt tuonne aikoihin. Saa mennä kovempaakin, mutta sitten vain 27 kadastaa hitaampi kuin Saravuos. Öljykulujen Vännistä starttaa, hänen jälkeensä Otto Härkö. Mutta nyt jälkeen sitten käsittää Oton vauhti, Otto Totola lähtyy maalia. Ja ero on tosiaan 27 kadastaa ja nyt on Eliot oli 9. Nyt me katsotaan näitä lippuja samalla tehdään lanaa. Erittäin probleemi. Eliot on siellä alaosassa ja kohta ja sitten hänen jälkeensä tulee Kovan kaveri Tampere Clown, seurassa Otto Härkönen eilisen kilpailun 5. Ja Eliot. Otto Härkönen pääsi väliaikapisteeseen ja nyt jää helpottaa häpottaa. Ja sitten hänen jälkeen tulee Tatu Myllymäki on eilen 18. Kasperi liehuu. Myllymäkien pari sekuntia on eroa. Kädessä olevaan Erik Saravuosta väliaikapisteessä. Jesperi Kemppanen radalla. Jesperi Kemppanen on väliajaan ja silloin lähtee Lehtosen Mikko liikkeelle. Ja liikkeelle asettuu Teemu Laakso Mikko radalla. Ja Jesperi on maalissa. No niin, täällähän mennään huipulla. Mä tein viime vuonna sen pari tunnin tahtoa. Mä huomasin, et ollut. Ja saa ajaa 46.77. 3 sekuntia. Ja tulos oli eilen. Kyllä jotain on. Maania lähestyy Kasper Niemi, Mikael Hallikainen. 18 ohittanut tuon väliaikapisteen. Ja Julius starttaa sitten multa Tampere. Slowly go down to Delta. Mikael Hallikainen lähestyy.
don't kick it down the other way. Julius Myllyniemi lähestyy maalia. Ja radalla on Tuukko Samberger. Oskari oli eilen 85. Ja nyt meillä on 16 kaveria. Onko 8 problems? Ja ollaan menossa tuolla 80. Sen poika on joutunut. No niin, ei mitään kuin eteenpäin. Tuukko Samberger. Maalia näkyy Oskari mukaan. Samberger starttaa ja siellä ylhäällä on menossa Santeri Nikola. Sampo jää 14. Haluatko mennä sen jälkeen alas? Mitä? Seuraavana Voin sanoa. on jo väliaikaisesti alapuolella. Oletko koko ensi viikon täällä? Elias Rintanen, Kuka tekee sun koulun? Vai teetkö sä? Iikselle. Teemu Oskanen numerolla 26 siellä odottelemassa ja sitten meillä on Elias Rintanen lähestyy maalia ja lähtee kasvuvuonna saaneet Eetu radalla ja kohta on sitten Elias ulkona radalta. Erik Hämeen. Communication is the key. Elias Rintanen aikana. Näin laskee vielä kaikille. Näin kyllä. Lähestyy jo maalia ja Teemu starttaa. Teemu Työnäkö starttaa. Sitten Oskar Gustafsson. Mitä? Monta niitä jäljellä? Laana 66. Starttaa myös. Pohjaradalla kohta Teemu maalissa. Huttusen Kalle on sitten Iiksen väliaikapisteessä näin. Kalle lähtee varmaan ihan kohta radalle ja Huttusen Kalle tavallaan hiiltoseurasta. Sitten on Leili Saattamon ja Santa Claus TV. Näin. Leevi Saattamon starttaa sitten Antti Lehtinen. Tuomari. Kalle tulee maaliin. Ja Leevi lähti radalle. Kiitimme laskee just tuossa väliaikapisteessä. Antti Lehtinen Granin laskija on startissa ja hänen jälkeensä on Seli Paikka. Antila on tuo yläosaava ja kestävä. Hugo! Tää Jyrkkä oli ihan hyvää kuitenkin. Kuulitko? Missä tää otit? Näin lähestyy maalia Antti Lehtinen Eero Järvelälle. Ja matka jatkuu kohti maalia. Ja radalle syöttyy sitten Jette. Maalissa on ihan pikaisesti Eero Järvelä Porin Slaamuseurassa. Oliver Ruutusaina kohta lähtöluvan. Sitten hänen jälkeensä on Joona Ollila. Jette. Maalia. Oliver lähestyy väliaikapisteessä. Joona Ollila starttaa ja Rukanovikot siirtyy liikkeelle. Näin Oliverille vielä yksikäännös ja sillä olisi pärjätä pitkään. Sitten meillä on Ruslaana Novikov. Hänellä on Elias Martikainen on sitten 15.
Ja Dimitri on eilen 11, eli siellä on vielä ihan hyviä kavereita tuolla ylhäällä odottelemassa. Joona Ollila Venäjältä on ohittanut väliaikapaikan. On Ruslan Novikov, Russia, sitten Nilsiastiin. Otapa pojat heti, eikö se niinku välissä laskemassa. kuuset saman tien? Ruslan Novikov tulee maaliin. Ja mä tuun mukaan. Ja Elias Martikainen on ohittanut väliaikapisteen ja radalla on sitten myös nyt Dimitri Tetto. Ketään Martikainen. Elias Martikainen lähestyy maalia. Dimitri Tetto lähestyy väliä, joka on 2 sekuntia järjestä olevaa Erik Saravuota jäljessä. Tää oli hyvä.